nyt ensimmäinen aamu Puerto Vallartas kävelen kohti Teatro Vallarta, jossa on meikäläisen puhe, mutta ensin meillä on harjoitukset, mikä on todella hyvä, koska mä en ole todellakaan harjoitellut tarpeeksi. Mikä harmittaa vähän, koska mä haluaisin vetää tosi hyvän puheen. Mutta tällaisella näin vähän sillä treenimäärällä, mä oon eilen vetänyt sen pari kertaa läpi. Niin se ei välttämättä tule olemaan ihan sitä, mitä mä toivoisin. Mutta aurinko paistaa, meininki on hyvä. Ihmiset on kauniita ja mitähän muuta. Täällä on mukava mennä tää kaupungissa. Tällainen aika rauhallinen meininki.